Maailman menoa on katseltava vähän laajemmasta näkökulmasta. Ystävyys. Mikä on ystävyyden oikea syvyys, pituus ja paksuus? Kuka oppinut osaisi sen määritellä? Voiko olla ystävä noin vaan ilman aikojaan, vai pitääkö ystävyyden jatkuvasti syventyä? Voiko siitä tulla liian syvä? Ellei ystävyyttä jatkuvasti korosteta, saattaako se väljähtyä? Vai saako vakuuttelu ystävän epäilemään, ette taida oikea ystävä ollakaan, vaan... On kirjoitu vaikeata tuo ystävyys. Samalla aukeamalla on kaksi taloa, Hulkko ja Alatalo. Hulkko on varsin huomattava talo, kylän suurin, mutta Alatalo on vasta uudistila, paljon pienempi. Molemmissa taloissa eletään huolentäyteisiä aikoja, sillä Alatalon poika on käynyt varastamassa Hulkon pellolta porkkanoita ja Hulkon poika on tervannut Alatalon kissan. Joutava asian takia. Hiljaa, akka. Tämä se vielä puuttu. Suhteet täytyy säilyttää vakaina. Ja poika menee edes vastuuttomasti horjuttamaan ystävyyden peruspilareita. Katso sit meidän kissaa, missä kunnossa se on. Hyvä, että jäi henkiin. Thank you.
Aimo. Laske sisään. Sisään. Ai sinä. Sokon herra sulle pitkää ikää. Seuratkoon menestys aina sua. Istu vaan. Vaimo. Väleissämme on ollut pientä kitkaa. Niin on ollut. Mutta kun vilpittömästi ja täysin rehellisesti luotamme toisiimme, niin voitamme kitkankin. Niinpä kyllä. Vilpitön luottamus on omiaan vähentämään kitkaa. Olen varma siitä, että horjumaton ystävyytemme ja tasavertainen naapurielomme poistaa synkät pilvet. Ja vakaan ystävyytemme perusta on jatkuvasti lujitettava. Yhdessä olemme ponnistelleet jalon asian puolesta. Ja kulkeneet molemminpuolisen toveruuden tietä. Meidän yhteistyömme on luottamuksellisten suhteiden ansiota. Ja minä uskon, että me pystymme sitä jatkuvasti laajentamaan. Sinussa, veli Matti, minä näen Hulkon talon vilpittömän ystävän. Minä olen aina ollut syvästi vakuuttunut, että sinussa, Auvo Perttu, ruumiillistuu Alatalon väen todellinen suloinen kaveri kuin setä. Sinä olet ollut meille. Tällä pihamaalla minä olen niin usein. Sinulla on avara sydän. Teit oikein, kun tulit tänne. Tämmöiset kanssakäymiset ovat omiaan lähentämään meitä toisiimme. Miten hyvä. Sinä olet, Auvo Perttu. Kiitos viisaista sanoistasi. Ei kukaan tahtone kieltää, etteivätkö tällaiset vierailut olisi omiaan lähentämään meitä toisiinsa. Niistä muodostuu arvokas käytäntö. Vanha mummoni sanoi aina ennen, ei ystävyys yksin puolin pysy. Ja minun isoisäni piti tapanaan sanoa, vuoroin vieraissa käydään. Ja minun äitini Langon Nato sanoi, susi syö veljensäkin. Kukka.
ukko laulaa niin kuin ruokitaan. Muumaa mustikka. Musta kylki kummallakin. Kova kuin kirvespohja. Kourat kuin karhun kämmen. Kova kuin koivun kanto. Ei haukkuva koira jänistä saa. Ei pureva koira hauku. Ei kirvestä yhdeltä puolelta hiota. Hyväkin mies lyö, kun suututetaan. Mutta meidän suhteemme ovat vakaa. Sai surmansa eilen taistelussa hallituksen vastaisia sissejä vastaan. 10 ihmistä kuoli Johannesburgissa mustien asuma-alueella eilen uudelleen puhjenneissa levottomuuksissa. Israelilainen sotilaspartio joutui väijytykseen Siidonin rannikkokaupungissa Libanonissa eilen. Yksi israelilaissotilas sai surmansa ja 4 muuta haavoittui sissien ampumista luodeista, ilmoittivat turvallisuuslähteet. 30 ihmistä loukkaantui tänään Pariisissa, kun 2 tavaratalossa räjähti pommi. Monen loukkaantuneen tila on vakava. Kansainvälinen lasten pahoinpitelyä koskenut konferenssi päättyi tänään Bernissä. Iranilaiset joukot surmasivat 6 irakilaista sotavankia ja haavoittivat 35 mellakassa, joka puhkesi Teheranin koillispuolella olevassa vankileirissä. Sitten kotimaan uutisiin. Jorvin ruumishuone on täynnä. Kuntainliiton sairaalan 20 kylmäsäilytyspaikkaa ovat viime aikoina olleet niin varattuja, että vainajia on jouduttu säilyttämään huonetiloissa. Väkivaltaa on 2 lajia. Länsisaksalaisen psykoanalyytikon tutkimus selvittää miehen ja naisen aggressiivisuuden eroja. Mies tappoi vasaralla avovaimonsa Helsingin Käpylässä eilen. Räjähdyksen syytä ei tiedetä, mutta Indonesian poliisi epäilee tekoa tahalliseksi. Uutislähetys päättyy tähän. Lähetystä jatkaa nyt Sävelradion kevyt puolituntinen. Kyllä se niin on. Niin. Että vilpitön ja luottavainen kanssakäyminen lähentää meitä toisiinsa ja rikastuttaa ystävyyttä. Ja syventää ystävyyttä. Ja enentää. Ja se lämmittää. Ja se luo kuria ja järjestystä. Ja antaa voimaa. Ja uskoa tulevaisuuteen. Ja yhdistää meitä. Ja tuo onnea. Aivan. Sinussa, veli-Matti, yhdistyy toisaalta vilpitön ystävyys ja luottamus minuun. Sinä olet niin hyvä minulle, ja minä olen vakuutettu siitä, että vaikka sinun ystävyytesi on pehmeä kuin lehmän tissi, on silti kestävä kuin timantti. Ja kuten tämän talon renki äsken sanoi, ystävyys yhdistää. Ja tuo onnea ja syventää luottamusta.
Ja luottamus syventää ystävyyttä. Niin on. Meidän viisautemme karttuu tällaisten kokemusten myötä. Totta puhut. Ja koska tämä ainutlaatuinen ystävyys välillämme vallitsee, kykenemme voittamaan epäröinnin ja pysymään oikeassa suunnassa. Selvä se. Uhkaa ei sovi piiloutua. Eikä siitä saa laskea leikkiä. Mutta meidän maillamme eivät sellaiset tuulet puhalla, jotka voisivat hajoittaa rauhaisan rinnakkaiselomme. Ja koska tällainen ystävyys, joka perustuu vilpittömyyteen ja luottamukseen, välillä me vallitsee, niin sitä on jatkuvasti laajennettava ja se on saatava entistä vakaammalle pohjalle. Pohjalle. Aivan oikein. Olen varma siitä, että omasta puolestani mieli hyvin lujitan ystävyyttämme, joka, kuten jo sanoin, perustuu tasavertaiseen luottamukseen. Meidän poika varasta teidän puolelta porkkanoita. Sitten se söi vielä mustikoita ja oksensi lakanansa. Miten minä olen hävennytkään? Meidän poika tervasi teidän kissan valitettava juttu. Anna minulle anteeksi. Sinä saat anteeksi. Anteeksi anto lähentää meitä toisiinsa. Miten hyvä sinä oletko? Miten pahastuneet kissan tervauksesta? En ole ollenkaan. Kuka nyt moiset pikku pilasta suuttuisi? Ja viis niistä porkkanoista. Onhan sitä paitsi ystävyytemme vakaa ja vankkumaton kuin peruskallio. Sopuisa naapuruutemme tasoittaa tietä tulevaisuudelle. Ystävän järkkymättömän vakaaseen olkaan on aina hyvä nojata. Tätä ystävyyttä ei mikään horjuta. Sillä on koko väen vankka kannatus puolellaan. Tässä näette todellisen ystävän. Ystävyys ei koskaan horju, kun vain hyvää tahtoa riittää. Meidän yhteisymmärrystämme ei mikään pysty murentamaan. Niin, ja luottamus ja vilpittömyys ovat ystävyyden kulmakiviä. Niin kuin Aamu Perttu on jo kerran sanonut. Meidän ystävyytemme kelpaa esimerkiksi muille. Thank you.
Niinpä niin. Synti on tunnustettu ja Auvo-Perttu on antanut sen anteeksi. Maailma on kaunis ja ihmiset hyviä. Sellaista on tosi ystävyys.